Siinä se sukeltelee ja polskii. Kuuluu puuskutuski. Jumalauta, nyt se sukelti jo noin lähelle. Pintoa myöten. Missä se nyt on? Alla. Nyt kävi moottorin luona, näin sen. Siinä! Ei herrane aikaa. Pitäisikö sinulle antaa ahven, tykkäät sinä siitä? Mitä oot mieltä? Moottori on tuossa ja elukka tuossa. Tykkäisit sinä ahvenesta? En tiedä. Otti etäisyyttä nyt. Ei nyt pahasti. Tuu tänne.